Katanna Mäkelä. Järvinen poliisista päivää. Niin? Soitin vaan ilmoittaakseni, että Rönkkö on karannut. Mitä? Missä se on? Me ei olla vielä päästy jäljille. No mitä jos yrität? Mitä tällaista voi ylipäätänsä tapahtua? Se pääsi yllättämään. Kokenut rikollinen kun on. Mitä jos se kostaa mulle? Eniten se yrittää nyt luultavasti päästä maasta. Mutta pidä silmät ja korvat auki. Kuulemiin. Oot valmis? Joo. Mä tuun ihan just. Oota hetki. Poliisit soitti. Rönkkö on karannut. Olis pitänyt arvata, että ne tunaroi tämänkin. Mä halus kertoa tästä Jaralle. No se on parempi niin. Mutta en mä usko, että se Rönkkö on niin typerä, että se tulisi tämmösen todistajalla oma eteen. Älä pilaa iltaa sillä. Tai tavallaan. Kerro nyt kaikki, mitä sä tiedät. Sun isäs olisi halunnut ottaa yhteyttä, mutta ei uskaltanut. Sä olit sille tosi tärkeä. Mä halusin tosi paljon löytää mun isän. Mutta mä päätin jo unohtaa ja mennä eteenpäin. Nyt taas luulin, ettei mun isä välittänyt musta. Se ei oo totta. No, miksi sä halunnut nähdä mua? Juhalla oli vaikeita ongelmia. Ei lapsi sopinut siihen elämään mitenkään. Oliko se joku nisti? Ei mä ansaitsen tietää. Mihin se kuoli? Ei se oo kuollut. Mitä? Siis missä se sit on? Tässä. Mä olen sun isäs. Katarina Mäkelä. No se on Rönkkö tässä, terve. Komeet pippalat sulla. Täällä on joku. Kari! Kari Ylja. Meidän pitää saada nää ihmiset ulos. Mä laitan musan pois. Arvoisat juhlavieraat, kiitos kaikille osallistumisesta. Valitettavasti mä joudun kuitenkin pyytämään kaikkia nyt poistumaan. Mitä se oikein meinaa? Mennään kaikki rauhallisesti ulos vaan. Kiitos kaikille. Komento takas! Kukaan ei mene mihinkään. Mitä tapahtuu? Siinä meidän tohtori on oikeassa, että nämä juhlat päättyy nyt. Ihan niin kuin sä päätit mun bileet. Näin menee ennen kuin sun sattuu. Kuullaan asian ytimessä. Nimittäin kohta sua todella sattuu. Turppa kiinni, joka ikka! Mitä sä tolla meinaat? Nyt ulos täältä. Ampua. Ulos! Helvetti, helvetti, helvetti! Mikä sua osuu?